Tiesitkö tätä musiikista osa 8? Infraääni. Pelon ääni on hiljaisuus. Kauhuelokuvissa musiikilla kasvatetaan pelkoa. Esimerkiksi kirskuvat viulut ja riipivät tritonukset saavat yleisön helposti kauhun partaalle. Mutta toisinaan ihmisen saa pelkäämään eniten se, mikä on piilotettu musiikkiin niin, ettei sitä voi kuulla. Infraääni on matalataajuinen ääni, jonka ihmiset voivat tuntea, mutta eivät kuulla. Ääni aiheuttaa kuulijassa ahdistusta, levottomuutta ja pelkoa. Se voi saada hänet jopa oksentamaan. Infraääntä esiintyy luonnossa ukkosmyrskyissä, lumivyöryissä ja maanjäristyksissä. Ja siksi yhdistämme sen vaistomaisesti vaaraan. Elokuvan tekijät hyödyntävät infraääntä musiikin ohella, koska se lisää tunnelman karmivuutta ja saa kylmät väreet kulkemaan selkäpiitä pitkin.